Pasta bolognesesta on monta versiota. Tähän meidän bologneseen tulee kunnon naudan jauhelihaa, reilusti tomaattia, valkosipulia ja kivasti makeutta ja syvyyttä kasviksista. Valmistuu puolessa tunnissa, vaikkei pidempikään hauduttaminen tee yhtään pahaa. Kuori ja hienonna valkosipuli, sipuli ja porkkana ja hienonna sellerivarsi. Näistä kasviksista tulee reilusti makua, makeutta ja syvyyttä kastikkeeseen. Kuumenna pannulla öljyä ja lisää kasvikset ja kuulata hetki. Lisää sitten kunnon naudan jauheliha ja paista kypsäksi. Lisää pannulle tomaattipyre, tomaattimurska ja vesi. Sekoita ja murenna joukkoon lihaliemikuutio. Mausta oreganolla, suolalla ja mustapippurilla. Sekoita ja anna kastikkeen hautua kannen alla noin 20–30 minuuttia. Keitä pasta pakkauksen ohjeen mukaan. Tarjoa bolognese-kastike keitetyn pastan, parmesaaniraasteen ja tuoreen oreganon tai basilikan kerran. Tätä bolognesea mä tykkään tehdä kerralla aina isomman satsin, koska tää vaan paranee jääkaapissa.